pelaaja Marko Tardelli, ja tarkasti katsoen hän ei ole edes vaihdossakaan. Vaihdossa istuu sen sijaan toista Giano Favero. Vasen puolustaja 3 Antonio Cabrini, joka syötti hyvin Platinille keskelle. Näin katsomme Juventuksen hyökkäyksen ottelun ensimmäisen Brio. Keskikentällä pelaavat 4 Claudio Prandelli ja 11 Zbigniew Boniek. 2 joukkueen kirkkaimpi Lemivaara ja sitten oikeastaan puolustuslinjaan kuuluvana miehenä Widgrenille. Sitten pallon sai Vignola, Platini. Stadio Comunalelle eli kunnalliselle stadionille täällä Torinossa mahtuu silloin kun tupa on loppuun myyty. 70 000 katsojaa. No tällä kerralla näin paljon väkeä ei ole paikalla. Sunnuntaina tällainen tilanne sitten on, kun Juventus tosi toivat tänne 30 000 henkeä, aivan näin paljon. Vignola, Platini. Platini keskiympyrässä ja aivan vapaana vasemmalla Cabrini, voimakkaasti ylös nouseva. Platini. Mäkeä ja Jelmiä, jotka kuitenkin ovat varsin tiukassa vartioinnissa. Apua hyökkäykseen pitäisi muilta löytyä. Widgren, muuri siirtyy säädetty metrimaahan päähän. Platini siirtää Boniekon laukaisia. Boniek. Platini. Ja palloa häneltä riistämässä Widgren. Sitten apuun Pirinen. Tilanne kuitenkin vihkue taitavan valmentajansa Jukka Vakkilan ja taktisesti kypsän puolustusmiehistönsä avulla laati sellaisen. Valmentajat saavat todeta ja Lemi. Vignola, Platini, jota pelissä ei toistaiseksi ole paljon näkynyt. Pienikokoinen, mutta vikkelä tekninen pelaaja. Platini yrittää jättää hänelle taakse, mutta Vignola, Platini, mutta ei pääse laukaan, jotta joukkue sai siinä hengähdysaikaa. Ja nyt nousee ensimmäisen kerran tässä kamppailussa tämän vuoden parhaalle pelaajalle. Ranskan maajoukkueelle 9 maalia noissa kilpailuissa tehneelle miehelle keltainen kortti nyt. Samalta tähdenlustajille Brio, Platini, joka on nyt tullut hakemaan palloa myös alhaalta. 27-vuotiaalle punapäälle tämä kuitenkin tilanteeseen ehtii. Pitkällä Ilveksen vaan Juventuksen viimeisiä mahdollisuuksia ensin vähissä. Jonkin verranhan tässä saattaa lisäaikaa olla, ei kuitenkaan varmasti paljon. 45 minuuttia on pelattu täyteen. Platini kääntää vielä puolta toiselle pelijaksolle, jonka seuraamme kokonaisuudessaan. Ja tilanne on edelleen riemastuttava tamperelaisjohto. Juventus ei saanut lukuisista Stefano Tacconia. Ja toiselle pelijaksolle on Juventuksen joukkueeseen tehottomasti, vaikka hallitsikin tuota ensimmäistä pelijaksoa. Platini harhauttaa Lemivaaran. Tarkka syöttö, mutta siellä tilanteessa epäonnistuu. Platinin erinomainen esityö oli joka tapauksessa. Tällä kerralla Platini paitsiossa. Kooni. Briassi menettää Bakli varmistaen. Juventus ottaa pallon. Platini. Rossi. Rea. Platini. Kierteinen erittäin. Rossi. Platini tavoittelee Briassia. Tykseen hävitessään on 0-1 kapvoittajien kapissa 3. kierroksella. Tässä toisessa osaottelussa ainakin vielä 1-0 hallussa. 2 hienoa hyökkäystä vaihteeksi Ilveksellä. Sitten primainen keskitys, mutta jatkotilanteessa vasta tulee maali. Se kuitenkin tulee. Platini on paikalla.
Ja näin numerot ovat tasoittuneet 1-1. Juventus Ilveksen hyvästä pelistä huolimatta on ollut hallitseva joukkue kentällä. Mitä tekee Paolo Rossi? Lähtee. Mahdollisuudet tuohon ennätykseen olisivat. Platini menettää Widgren. Pavero ottaa pallon pois. Uimonen ja pystyy kääntämään. Virinen. Pallo Juventukselle. Italialaisillahan on tänään ollut tulleessa Euroopan Cupeissa kaikkiaan 4 joukkuetta. Tätä pelattaessa yksi niistä on jo selvittänyt tiensä jatkoon. Tämä tapahtui Euroopan Cup-voittajien Cupissa. Hallitseva mestari ja kerran myös UEFA Cupin. Tämä tapahtui vuonna 1970. Saa sekuntiviisari vielä kellossa pyöriä ympäri ennen kuin otteluaika päättyy. Platini. Kiinnosta täksi kaudeksi ostettu puolustaja. Ja sitten Brandelli ja paikalla on Platini. Mies, joka 9 kertaa Euroopan mestaruuskilpailuissa heilautti vastustajan maaliverkkoa. Aivan samalta paikalta hän tekee nyt toisen maalinsa. Hieman on tilanteessa myöhässä Mika Malinen, joka kenties on liiaksi myös ulkona tuossa tilanteessa. Saman tien maalintekijä Platini, 29-vuotias ranskalaistähti.